Me sanomme tälle eliitille ei. Me sanomme tälle eliitille, että nyt saa riittää. Nyt saa riittää! Tässä maassa on eliitin paikka totella kansaa ja maksaa veronsa kiltisti. Kansanedustajien duuni on totella kansaa ja vastata kysymyksiin kiertelemättä. Ministerien duuni on puolustaa Suomen luonnonvaroja ja vastata niistä meille ihan jokaiselle. Eikä myydä kaikkia yhteisomistettua ylikansallisille ryöväriparoneille, aivan kuin Suomi olisi joku korporaatioiden omistama siirtomaa. Tässä maassa on unohtunut talous Petrin tuomarin ohjeet, mutta me emme ole niitä unohtaneet. Näin puhui Olaus. Yhteisen kansan hyöty on paras laki. Mikä ei ole oikeus ja kohtuus, se ei saata olla lakikaan. Sen kohtuuden tähden, joka laissa on, se hyväksytään. Yhteisen kansan hyöty on paras laki. Ja sen tähden, mikä havaitaan yhteiselle kansalle hyödylliseksi, se pidettäköön lakina, vaikka säädetyn lain sanat näyttäisivät toisin käskevän. Ja näin puhumme myös me, sillä jokainen meistä on täysivaltainen kansalainen, jolla on oikeus ja velvollisuus seistä oikeudenmukaisuuden takana ja valvoa sen toimeenpanoa tässä maassa. Eli sillä ei ole mitään erityisasemaa, sillä ei ole mitään eri vapautta. Eliitillä ei ole oikeutta tehdä mitä se haluaa, jos sen toimet eivät ole kansanedun mukaisia. Vaikka he vääntäisivät lain mille mallille, ei niillä tule olemaan mitään oikeutusta, ellei lakien takana ole oikeudenmukaisuus itse. Laillinen valta, joka toimii yhteisen kansan etua ja oikeutta vastaan, ei ole mitään muuta kuin mafian valtaa. Se on valtion väkivaltakoneiston kääntämistä itseään kansaa vastaan. Ja voiko tuota suurempaa rikosta kukaan konsanaan tehdä? Tämän maan eliitti on pettänyt kansan, kun se on kantanut 10 miljardien eurojen edestä rahaa poliitikkojen avulla itselleen. Ja tämä roskasakki, joka kutsuu itseään poliitikoiksi, se on pettänyt paitsi meidät kaikki, myös itsensä, siis koko Suomen kansan. Tulkaa siis pois sieltä Arkadian mäeltä ja menkää kotiin häpeämään. Te olette köyhdyttäneet kansan leikkaamalla rikkaiden veroja ja antamalla heille rahaa. Te olette ajamassa kansan kurjuuteen vain sen tähden, että eliitti voisi paksusti. Te olette ottaneet velkaa, laskeneet veroja ja te sanotte meille nyt, ettei ole vaihtoehtoja. Te sanotte, että meidän on pakko leikata vähävaraisilta, jotta tätä jatkuvaa varkautta, missä köyhät maksaa rikkaiden verot, voitaisiin jatkaa. Ei onnistu! Sillä on rikka! Me sanomme, että tätä ei enää päivääkään. Me tiedämme, mitä te olette tehneet ja kuka sen kaiken on saanut maksaa. Te tiedätte, että te joutaisitte linnaan, jos tässä maassa olisi enää mitään oikeutta. Ja neiltä potkittaisiin jakkarat alta. Kun hyvinvoivien kansalaisten yhteiskunta lepää edessämme raunioina ja me tasan tarkkaan tiedämme, ketä siitä saa syyttää, meillä on sanottavana enää tämä. Me emme unohda, me emme anna anteeksi. Meidän olisi todellakin pitänyt odottaa meitä. Nyt saa riittää! Nyt saa riittää! Hallitus alas!
Enää katso tällaista pelleilyä, suoraan sanottuna pelleilyä. Eli meille saa riittää ja me ollaan tultu se kertomaan tänne eduskunnalle ja ministereille ja koko hallitukselle. Nyt saa riittää! Nyt saa riittää! Pyrki tuikkunaan! Täällä huutaa kansa! Pyrki tuikkunaan! Yrkitu ikkunaan, täällä huutaa kansa! Tulkaa ulos! Meillä on asiaa! Tulkaa ulos! Meillä on asiaa!